Lintujen kevätmuutto on lähtenyt jo täällä Varsinais-Suomessa käyntiin. Muutama viikko sitten nähtiin jo ensimmäisiä töyhtöhyyppiä ja sen lisäksi uuttukyyhkyjä, kiuruja. Ja tietenkin näitä harmaa- ja merilokkeja on jo jonkun verran saapunut tänne Varsinais-Suomeen. Jos tuossa nyt jämähtää tämmöinen kylmä korkeapaine pitkäksi aikaa, niin kyllä ne linnut sitten odottelee tuolla vähän etelämmissä maissa, Baltiassa ja Ruotsissa, että ennen kuin ne tulee tänne. Mutta jos nyt sitten lauhat tuulet kääntyy etelän puolelle ja sieltä alkaa pöhistä semmoista plus viittä, niin kyllä sieltä sitten rupeaa tulemaan isoja määriä kiuruja ja töyhtöhyyppiä ja uuttukyyhkyjä. Sitten jos puhutaan vähän tämmöisistä poikkeuksista, niin kuin aina lintuharrastajat ja lintututkijat tykkää puhua poikkeuksista, niin tuossa viimeisenä päivinä helmikuuta niin tuonne Yytön saarelle tuli jo ristisorsa. Ja sen lisäksi siellä on ollut jouhisorsakin nyt jo. Eli nämä on selvästi tämmöisiä niin kuin tämän kevään ekoja, tämmöisiä poikkeuksellisen aikaisia havaintoja.